näin 5 lapsen äitinä, niin mua kyllä kiehtoo tässä autossa tämä muunneltavuus. Eli tässä on mahdollisuus saada koko perhe yhtä aikaa saman auton sisälle. Et vaikka ottaa kaikki 7 paikkaa käyttöön, niin jää tilaa tavaroillekin ja kauppakasseille ja mitä nyt sitten ikinä tarviikaan. Siis tämän näköinen auto, miten se pystyy oikeasti tuolla maastossa liikkumaan. Niin, että varmaan ensimmäisenä loppuu usko, kun auton kyvyt voisin kuvitella. Niin, kyllä. Aika huonossa kunnossa saa mökkitie olla, jos ei tällä pääse pihalle. Totta. Kyllä.